Tässä lukee tulee aika nasevasti, että taiteessa kiteytyy ihmisen syvin olemus, kuka hämmästyttää ja rikastuttaa maailmankaikkeutta. Niin sanoppa, eikö tämä olekin aikamasta taidetta jo tämä huone ja nämä paperit tässä? Mä oon hämmästynyt siitä, miten hyvin ihmiset pystyy kiteyttämään tänne asioita. Että miten tilanteessa, jos voisi kuvitella tavallaan, että ollaan edelleen jossain kriisin ja hämmennyksen vallassa, niin ei olisi kykyä argumentoida ja silti tämä on tosi nerokkainen. Ja tämä on miljoona kertaa parempia argumentteja kuin mitä löytyy opetusministeriön päätöksistä, jossa yhdellä lauseella teilattiin kokonainen maailma.